Olen J.P. Koskinen, kirjailija ja olen ollut tällainen niin sanottu ammattikirjailija jo toistakymmentä vuotta, että en tee mitään muuta kuin kirjoitan. Olen kirjoittanut paljon lapsille ja nuorille ja aikuisille ja sitten kirjoittanut myös näytelmiä ja kuunnelmia, eli oikeastaan tehnyt kaikenlaista kirjoittamistyötä. Fantasiassa on totta käytännössä kaikki. Se on niin kuin eri ulottuvuuksiin liittyvää kerrontaa ja tavallaan semmoisiin aikakausiin, mistä ei ehkä tiedetä kaikkea. Mua sinne fantasiassa on myös kiehtonut tosiaan se, että usein kun on tehty fantasiakirjallisuutta tai tieteiskirjallisuutta, niin sitten tutkimukset sekä tulevaisuudessa että niin kuin arkeologiset tutkimukset on osoittanut jotain, mitä siellä on kirjailija kuvitellut niin todeksi. Että se on tavallaan niin kuin näkökulma sellaiseen aikaan, mitä me emme näe, tai sellaiseen ulottuvuuteen, mitä me emme näe, mutta se on totta. Se on hyvä kysymys, ja totta kai mä olen paljon opiskellut, niin lukeminenhan on sen pohja, että sä voit mitään opiskella tieteessäkään, niin täytyy lukea tosi paljon. Sitten lapsena tietysti olin kiinnostunut paljon kaikista tarinoista muutenkin, ja se lukeminen varmaan oli semmoinen, että se ruokki sitä mun mielikuvitusta, ja se oli siinä mielessä hyvä, että sitä mielikuvituksesta kyllä tuli mulle semmoinen suuri voimanvara. En ole huomannut tässä työssä, kun kirjoittaa paljon, niin voin sanoa, että aiheet ei ole loppunut, että mielikuvitus on kasvanut sen lukemisen myötä selvästi tosi niin kuin valtavaksi ja monisyiseksi. Kirjoittaminen ja lukeminen on tietysti vähän mulle eri asia, kun se kirjoittaminen on mulle ammatti. Niin mä pystyn keskittymään lukemiseen oikeastaan missä vaan. Mä pystyn keskittymään lukemiseen ratikassa eikä siihen niin tarvita oikeastaan mitään semmoista erityistä. Jos se tarina ja kirja on hyvä, niin kyllä mä pystyn keskittymään siihen oikeastaan missä vaan. Kirjoittaminen on taas sitten vähän toinen juttu, että se vaatii sen ajan ja paikan, että voi rauhassa tehdä sitä. Se vaatii niin ehkä suhteellisesti pitemmän ajankin siihen keskittymiseen, että pystyy käyttämään siihen enemmän aikaa. Mutta lukemaan mä kyllä pystyn aika pienissä pätkissä ja käytössä katsoa niin kuin joka paikassa. Se on hyvä kysymys. Että niillä on vähän erilaiset tarkoitusperät, ainakin minulle. Minä pystyn lukemaan vielä ihan hyvin fyysistä kirjaa ja olen lukenut iät ja ajat fyysisiä kirjoja ja tykkään siitä, että mä pystyn kulkemaan siinä tekstissä niin kuin sivulta toiselle ja tietokirjassa varsinkin tekin niitä merkintöjä sinne, mikä on hirveän tärkeää, ja kääntelemään koiran korville niitä sivuja, että pystyn palaamaan niihin tiettyihin kohtiin. Ja muutenkin tykkään siitä semmoisesta lukemisesta, mikä kulkee edestakaisin siinä sivuilla ja tarkistuksissa ja muuta. Mutta sitten tietysti äänikirja on siitä hyvä, että jos ja kun ei pysty lukemaan ja on ihmisiä, jotka etenkään sitä fyysistä kirjaa pysty lukemaan, niin se on hyvä vaihtoehto. Ja itsekin kun on sairaana, eikä oikeastaan sitten jaksa lukea, on väsynyt tai muuten huonossa kunnossa, että sit on helpompi kuunnella äänikirjaa, niin kyllä sillä äänikirjalla on niinku paikkansa. Että kyllä niillä molemmilla tavoilla niin on oma tarkoituksensa selkeästi. Joo, mulla on tämmöinen vehnäterrierikoira Hugo, josta olen kirjoittanut muutamia kirjoja, ja ensi vuonna ilmestyy sitten Hugon hirmuinen lumimyrskykirja, niin sitä tekstiä mä luin Hugolle, koska Hugo tykkää kuunnella ihmisen puhetta, ja vaikka ei ehkä nyt hirveästi pysty kommentoimaan tekstiä, mutta täytyy sanoa, että ei se sitä ainakaan haukkunut. Se on aika yksinkertainen haave, että mulla on työhuoneellakin tosiaan 5 kirjahyllyä, jotka on täynnä kirjoja, ja aikojen saatossa on tietysti ostanut kirjoja koko ajan. Aina kun mielenkiintoisia kirjoja tulee vastaan, niin tulee ostettua niitä, mutta aika on ollut silleen, että ei ole ehtinyt kaikkia lukea, että siellä on paljon kirjoja, jotka on vielä lukematta. Ja lukuurakkahan on aina semmoinen, että sehän ei tavallaan lopu koskaan, koska on mieletön määrä kirjoja, joita haluaisi lukea. Se unelma olisi ehkä, että olisi enemmän aikaa lukea ja olisi loputon määrä aikaa lukea, niin voisi lukea ne kaikki kirjat, mitä nyt on jo hankkinut, ja sitten niitä kirjoja, mitä vielä tulee hankkimaan, niin saisi kaikki luettua rauhassa läpi. Se on hyvä unelma.